Ajovuoron lopetus. Semel TM6000 taksimittarin ajovuoro lopetetaan koodilla 22. Näppäile koodi 22 taksimittarin ollessa vapaatilassa. 22 hyväksytään E-näppäimellä. Taksimittari siirtyy lopetusajotilaan. Lopetusajotilassa taksimittari mittaa ajetun matkan työmatka-ajona ja rekisteröi sen tuottamattomaksi ammattiajoksi. Lopetusajo päätetään painamalla E-näppäintä, jonka jälkeen taksimittari odottaa auton matkamittarilukeman syöttämistä. Syötä matkamittarin lukema. Hyväksy E-näppäimellä. Taksimittari tulostaa ajovuororaportin ja siirtyy off-tilaan. Ajovuoro on päättynyt.